Ennen projektia mun kiinnostus työskentelyyn tekniikan kanssa ei ollut niin suurta, mutta sitten projektin jälkeen mulla kiinnostus kasvoi hurjasti. Meidän sovellus yrittää auttaa nuoria liikkumaan lisää ja se tekee se siten, että jos nuori liikkuu sen sovelluksen kanssa jonkun tietyn ajan verran, niin vanhempi voi laittaa siihen nuoren puhelimeen lisää ruutuaikaa. Meidän idea tuli siitä, että me alettiin miettimään, miksi nuoret ei liiku. Ja sitten me ajateltiin, että se johtuisi ruutuajasta ja puhelimen käytöstä, niin me keksittiin joku, joka auttaisi niissä molemmissa. Hankalin osa projektissa oli se, että sovelluksen sai vastaamaan alkuperäistä ideaa ja että siitä ei tullut liian monimutkaista, jotta se olisi helppo selittää muillekin. Minun vinkkini muille oppilaille on se, että yhden ratkaisun ei tarvitse sisältää 10 eri toimintoja, vaan 1-2 toimintoa riittää oikein hyvin. Tällainen projekti antaa luokalle mahdollisuuden tehdä ryhmässä töitä. Ja ryhmässä oppilaat voivat tuoda omia vahvuuksiaan esille luovalla tavalla. Normaalin koulupäivään tällainen projekti tuo erilaisen päivän. Oppilaat tekevät ryhmässä pitkäkestoisia luovia ongelmanratkaisuprosesseja. Sanoisin, että pääoppitunti ja asia on se, että teknologia ja tekniikkaa ei tarvitse kuitenkaan osata paljon tai ymmärtää, jotta sen pohjalta voidaan tehdä innovatiivisia ratkaisuja. Aluksi oppilaat ovat vähän vieroksuvia ja ujoja projektin suhteen, mutta ajan kuluessa he ovat hyvinkin innostuneita aiheesta ja keksiessään erilaisia ratkaisuja he alkavat keksiä vain lisää. Samsungilla on todella tärkeää tukea nuorten luovuutta ja innovointia, koska nuorissahan on se tulevaisuus. Me halutaan inspiroida nuoria hyödyntämään, näkemään niitä kaikkia mahdollisuuksia, mitä se innovointi ja uusi teknologia pystyy tuomaan ja sitä kautta sitten ratkoa kenties ihan yhteiskunnallisia tai nykyhetken ongelmia. Ja tätä varten nimenomaan Samsung Solve for Tomorrow on kehitetty.